Tervetuloa nuorten parlamenttiin. Tänne tullessanne samalla harjoittelette sitä, miten edustuksellinen demokratia toimii. Kansanvallan idea on siinä, että erilaista lähtökohdista olevat ihmiset kokoontuvat yhteen, keskustelevat keskenään, ovat valmiita hakemaan keskenään myös yhteisymmärrystä ja kompromisseja ratkaisujen tekemiseksi. Tämän kevään nuorten parlamentissa erityisteemana on meitä kaikkia puhutteleva ilmastonmuutos, miten sitä pitää torjua ja myös miten ilmastonmuutokseen pitää sopeutua. Tulette sitä käsittelemään valiokuntien kokouksissa. Hallituksen kyselytunnilla teillä on mahdollisuus etukäteen kouluissanne miettiminne kysymyksiin saada vastauksia valtioneuvoston jäseniltä eli ministereiltä. Esitin toimia samoin tasavallan presidentti valtiopäivien avajaisissa, että Suomessa keskusteltaisiin jyrkentyneestä keskustelukulttuurista ja keskusteluilmapiiristä. Ja toivon, että nuorten parlamentissa käytävillä valiokunnissa, muuten toisianne tapaamalla, kävisi sitä keskustelua siitä, että miten kansanvallassa pitäisi keskustella toisiamme kuunnellen, toistemme motiiveja ymmärtäen ja hakien sitten yhteistä lopputulosta. Tervetuloa maaliskuussa nuorten parlamenttiin.